Tänään tutkimme yhtä ihmiskunnan historian kiehtovimmista ja monimutkaisimmista ajanjaksoista. Feodalismia, järjestelmää, joka muovasi Eurooppaa lähes 1000 vuoden ajan ja jonka rakenteet kaikuvat yhä nykyyhteiskunnassamme. Ennen kuin jatkamme videon parissa, muista tilata kanava saadaksesi lisää tällaisia dokumentaarisia kertomuksia. Jossain päin Eurooppaa 10. vuosisadan tienoilla aurinko ei ole vielä noussut horisontin yläpuolelle, kun kello kaikuu yli maaseudun, puu- ja olkimajoissa kokonaiset perheet heräävät uuteen työpäivään. Kukkuloille pystytetyissä kivilinnoissa herrat ja ritarit valmistautuvat hallinto- ja puolustustehtäviinsä. Ja eristetyissä luostareissa munkit laulavat jo ensimmäisiä hymnejään, aloittaen rukouksen ja työn rutiinin, joka toistuu muuttumattomana koko elämän ajan. Tämä on feodaalinen maailma, jäykkien hierarkioiden, keskinäisten velvoitteiden ja vuosisatoja kestäneen sosiaalisen järjestäytymisen universumi. Mutta miten tämä järjestelmä syntyi? Miten miljoonat ihmiset elivät elämänsä näiden rakenteiden sisällä? Ja miksi feodalismista tuli koko historiallisen aikakauden synonyymi? Ymmärtääksemme todella feodalismia, meidän on palattava ajassa taaksepäin, kauas ennen varsinaista keskiaikaa, aina sellaisen imperiumin juurille, joka kerran hallitsi koko tunnettua maailmaa. Rooman valtakunta oli huipullaan laajentunut Pohjois-Afrikasta Brittein saarille, Atlantilta Lähi-itään. Sen legioonat marssivat päällystettyjä teitä pitkin, sen kaupungeissa oli akvedukteja ja kylpylöitä, ja sen valuutta kiersi koko Välimeren alueella. Kuitenkin, kuten kaikki suuret valtakunnat, Rooma kantoi sisällään oman muodonmuutoksensa siemeniä. Kristillisen ajanlaskun 3. vuosisadan tienoilla rappeutumisen merkit alkoivat näkyä yhä selvemmin. Rooman sotakoneisto, joka oli vuosisatojen ajan taannut alueellisen laajentumisen ja orjien saannin valtakunnan taloudelle, alkoi menettää voimaansa. Ilman uusia valloituksia orjatyövoiman virta väheni dramaattisesti. Rooman latifundiumit, valtavat maatalousomaisuudet, jotka olivat riippuvaisia orjatyöstä, kohtasivat ennennäkemättömän ongelman. Miten ylläpitää tuotantoa ilman riittävää määrää työntekijöitä? Kriisi ei ollut ainoastaan taloudellinen. Valtakunnan poliittinen rakenne alkoi murentua. Keisarit seurasivat toisiaan yhä lyhyemmin väliajoin, ja monet heistä joutuivat omien vartioidensa tai kunnianhimoisten kenraaliensa murhaamiksi. Vallankeskuksen epävakaus heijastui provinsseihin, joissa kuvernöörit ja sotapäälliköt toimivat yhä itsenäisemmin. Rajat, jotka olivat aiemmin olleet murtumattomia, muuttuivat vuotaviksi. Germaaniset kansat, joita roomalaiset kutsuivat yleisnimellä barbaareiksi, painostivat valtakunnan puolustuslinjoja, toisinaan hyökkääjinä, toisinaan liittolaisina, etsimässä maata ja mahdollisuuksia. Rooman kaupungeissa tilanne heikkeni nopeasti. Kauppa supistui, valuutta menetti arvonsa ja epidemiat raivosivat nälän ja turvattomuuden heikentämien väestöjen keskuudessa. Monille kaupunkilaisille kaupungeissa asuminen muuttui paitsi epämukavaksi, myös aidosti vaaralliseksi. Tässä epävarmuuden ja pelon ilmapiirissä hiljainen mutta syvällinen liike alkoi muuttaa Euroopan kasvoja, maaseudulle siirtyminen, ruralisaatio. Suuret roomalaiset herrat, jotka omistivat laajoja maatiloja maaseudulla, joita kutsuttiin villoiksi, villae, alkoivat hylätä kaupungit. Heidän maaseutuomaisuutensa tarjosivat jotain, mitä kaupunkikeskukset eivät enää voineet taata, turvallisuutta, omavaraisuutta ja hallintaa. Näissä villoissa herrat voivat tuottaa omat elintarvikkeensa, ylläpitää omia puolustusjoukkojaan ja paeta kaaosta, joka kulutti valtakunnan metropoleja. Mutta he eivät voineet tehdä tätä kaikkea yksin. He tarvitsivat työkäsiä maan muokkaamiseen, perheitä asuttamaan alueitaan sekä miehiä ja naisia, jotka olivat valmiita vaihtamaan vapautensa suojeluun. Ja näin syntyi kolonaatti, kolonatus, yksi instituutiosta, joka kylväisi feodalismin siemenet. Järjestelmä toimi suhteellisen yksinkertaisesti, vaikka sen seuraukset olivat syvälliset. Suuri maanomistaja tarjosi köyhtyneelle talonpojalle tai kaupungista tulleelle pakolaiselle palan omaisuuttaan viljeltäväksi. Vastineeksi talonpoika,
jota nyt kutsuttiin koloniksi, kolonus, sitoutui luovuttamaan osan tuotannostaan herralle ja tekemään työtä tämän mailla. Se ei ollut orjuutta klassisessa, roomalaisessa mielessä, sillä koloni ei ollut herran omaisuutta eikä häntä voitu myydä erillään maasta. Mutta se ei myöskään ollut täyttä vapautta, sillä koloni jäi sidotuksi kyseiseen omaisuuteen ilman mahdollisuutta hylätä sitä. Ja tämä asema periytyi isiltä lapsille jatkuen sukupolvien läpi. Kolonaatti merkitsi radikaalia muutosta roomalaisen maailman työsuhteissa. Orja, joka ei omistanut mitään ja oli täysin isäntänsä omaisuutta, teki tilaa kolonille, jolla oli joitakin oikeuksia ja jonkin verran omaisuutta, mutta joka oli pysyvästi sidottu herraan ja maahan. Tämä uusi sosiaalisen riippuvuuden muoto loi siteitä, jotka menivät pelkkää taloudellista suhdetta pidemmälle, luoden suojelun, uskollisuuden ja keskinäisen velvoitteen siteitä, jotka luonnehtisivat koko keskiaikaa. Samaan aikaan kun kolonaatti kehittyi Rooman maailman sydämessä, toinen perinne muotoutui valtakunnan rajojen ulkopuolella asuvien kansojen keskuudessa. Germaaneilla, monimuotoisella, heimojoukolla, joka asui Rein- ja Tonava-jokien pohjoispuolisissa metsissä ja tasangoilla, oli omat sosiaalisen järjestäytymisen muotonsa, jotka olivat hyvin erilaisia kuin roomalaisten. Yksi näistä instituutioista oli comitatus, latinankielinen termi, jota käytettiin kuvaamaan erityistä sidettä sotureiden ja heidän johtajiensa välillä. Comitatus perustui henkilökohtaiseen uskollisuuteen. Germaanisoturi vannoi uskollisuutta johtajalleen sitoutuen seuraamaan häntä taisteluihin, suojelemaan häntä tarvittaessa omalla hengellään ja kunnioittamaan hänen käskyjään. Vastineeksi johtaja sitoutui suojelemaan soturiaan, jakamaan hänen kanssaan valloitusten hedelmät ja huolehtimaan tämän perheestä, jos soturi kaatuisi taistelussa. Tämä vala ei ollut roomalaiseen tapaan kirjoitettu sopimus, vaan suullinen sitoumus, joka sinetöitiin rituaaleilla ja jota kunnia ylläpiti. Sen rikkominen merkitsi paitsi henkilökohtaista häpeää, myös yhteisöstä erottamista kohtaloa, joka oli usein kuolemaakin pahempi niissä yhteiskunnissa, joissa eristetyllä yksilöllä oli vain vähän mahdollisuuksia selviytyä. Comitatuksen voima perustui juuri sen henkilökohtaiseen ja emotionaaliseen luonteeseen. Soturi ei totellut abstraktia lakia tai kaukasta instituutiota, vaan lihaa ja verta olevaa miestä, jonka hän tunsi, jota hän kunnioitti ja jota hän toisinaan rakasti kuin isää tai isoveljeä. Tämä henkilökohtainen uskollisuus loi poikkeuksellisen vahvoja siteitä, jotka pystyivät yhdistämään miesryhmiä karismaattisten johtajien ympärille ja saamaan aikaan vaikuttavia sotilaallisia urotekoja. Kun germaaniset kansat alkoivat soluttautua ja myöhemmin hallita entisen Rooman valtakunnan alueita, he toivat mukanaan tämän comitatus-perinteen. Rappeutuvan roomalaisen maailman ja laajenevien germaaniheimojen kohtaaminen ei ollut yksittäinen ja dramaattinen hetki, vaan hidas prosessi, joka kesti vuosisatoja. Joillakin alueilla siirtymä oli väkivaltainen ja sitä leimasivat taistelut, ryöstely ja tuho. Toisilla alueilla se oli rauhanomainen germaanien asettuessa liittolaisiksi, sotilaiksi tai hallintohenkilöiksi vielä olemassa oleviin roomalaisiin rakenteisiin. Kaikissa tapauksissa lopputuloksena oli kuitenkin perinteiden sulautuminen, roomalaisten ja germaanisten elementtien sekoitus, joka synnytti jotain täysin uutta. Roomalaisesta maailmasta keskiaikainen Eurooppa peri villat, suuret maaseutuomaisuudet, joista tulisi läänejä, feodaaleja, sekä kolonaatin, työjärjestelmän, joka kehittyisi maaorjuudeksi. Germaaneilta tuli comitatus, joka muuttui lääniherruuden, susereniteetti ja vasallisuuden suhteiksi, jotka rakentaisivat koko keskiaikaisen aatelishierarkian. Kristinuskosta, josta oli tullut valtakunnan virallinen uskonto Rooman viimeisinä vuosisatoina, tuli kirkko, instituutio, joka toimisi siltana kahden aikakauden välillä ja josta tulisi yksi feodaaliyhteiskunnan voimakkaimmista tekijöistä. Näiden elementtien yhdistyminen ei tapahtunut yhdessä yössä. Kesti useita vuosisatoja ennen kuin feodaaliset rakenteet vakiintuivat täysin. Tänä aikana, joka tunnetaan varhaiskeskiaikana,
Eurooppa koki syvällisiä muutoksia ja kohtasi valtavia haasteita. Vuotta 476 pidetään usein Länsi-Rooman valtakunnan kukistumisen päivämääränä, jolloin viimeinen keisari, nuori mies nimeltä Romulus Augustulus, syöstiin vallasta germaanijoukkojen johtajan Odoakerin toimesta. Mutta tämä päivämäärä on enemmän symbolinen kuin todellinen. Valtakunta ei kukistunut kerralla, vaan se pirstoutui vähitellen sarjaksi germaanijohtajien hallitsemia kuningaskuntia. Länsigootit asettuivat Iberian niemimaalle, itägootit Italiaan, frankit Galliaan ja anglosaksit Britanniaan. Jokainen näistä kuningaskunnista kehitti omat piirteensä, mutta niillä kaikilla oli tiettyjä yhteisiä suuntauksia. Talouden maaseutuistuminen, poliittisen vallan pirstoutuminen sekä roomalaisten ja germaanisten perinteiden sulautuminen. Kaikista näistä kuningaskunnista frankkien valtakunta osoittautui kestävimmäksi ja vaikutusvaltaisimmaksi. Nykyistä Ranskaa ja osia Saksasta vastaavalle alueelle asettuneet frankit rakensivat monarkian, joka selvisi vuosisatoja ja joka huipullaan hallitsi suurta osaa Länsi-Euroopasta. Merovingien hallitsijasuku, jonka perusti legendaarinen Chlodwig, hallitsi frankkeja lähes 300 vuotta. Mutta ajan myötä merovingikuninkaat menettivät todellisen valtansa ja muuttuivat seremoniallisiksi hahmoiksi, kun taas majordomuksina majordomus tunnetut hallintomiehet käyttivät valtakunnan todellista valtaa. Tästä majordomusten linjasta nousi karolingien hallitsijasuku, joka on nimetty sen kuuluisimman jäsenen Kaarle Suuren mukaan. Kaarle Suuren isä, Pipin Pieni, otti ratkaisevan askeleen syöksemällä viimeisen merovingikuninkaan valtaistuimelta ja ottamalla itse kruunun paavin siunauksella. Kun Pipin kuoli vuonna 768, valtakunta jaettiin hänen kahden poikansa Kaarlen ja Karlomanin kesken. Karlomanin ennenaikainen kuolema vuonna 771 jätti Kaarlen ainoaksi hallitsijaksi, aloittaen valtakauden, joka muuttaisi Euroopan kasvot. Kaarle Suuri, jonka nimi tarkoittaa kirjaimellisesti Kaarle Suurta, hallitsi yli 4 vuosikymmentä vuodesta 768 vuoteen 815. Tänä aikana hän laajensi frankkien aluetta dramaattisesti sotaretkillä langobardeja vastaan Italiassa, sakseja vastaan Germaniassa, avaareja vastaan Keski-Euroopassa ja muslimeja vastaan Iberian niemimaalla. Vuonna 800 paavi Leoter II kruunasi Kaarle Suuren roomalaisten keisariksi arvonimellä, jota ei ollut käytetty lännessä Rooman kukistumisen jälkeen. Se oli syvän symbolinen hetki. Ensimmäistä kertaa yli 3 vuosisataan Länsi-Euroopalla oli keisari, hallitsija, joka pyrki elvyttämään Rooman loiston kristinuskon suojeluksessa. Mutta Kaarle Suuren kestävin perintö eivät olleet hänen sotilaalliset valloituksensa, eivätkä hänen keisarillinen arvonimensä. Se oli tapa, jolla hän järjesti valtavan alueensa hallinnon. Kohdatessaan perusongelman siitä, miten hallita niin laajoja maita aikakaudella, jolloin ei ollut nopeita viestiyhteyksiä, tehokasta postia tai keskitettyä byrokratiaa, Kaarle Suuri kehitti ja hienosääti lääniherruuden ja vasallisuuden suhteiden järjestelmää, josta tulisi feodalismin selkäranka. Periaate oli tyylikäs yksinkertaisuudessaan. Kuningas ei voinut olla kaikkialla samaan aikaan, eikä hän voinut luottaa kaukaisiin virkamiehiin, jotka voisivat helposti jättää huomiotta hänen käskynsä tai jopa kapinoida. Ratkaisu oli luoda henkilökohtaisten uskollisuuksien verkosto. Kaarle Suuri myönsi osia alueestaan luotetuille aatelisille, joista tuli hänen vasallejaan. Vastineeksi maasta, jota kutsuttiin lääniksi, feodum tai beneficium, vasalli vannoi uskollisuutta kuninkaalle ja sitoutui suorittamaan tiettyjä palveluksia, erityisesti tarjoamaan joukkoja kuninkaan sotiin. Vasalli sai myös hallintovallan lääniinsä, mukaan lukien oikeuden kerätä veroja, jakaa oikeutta ja ylläpitää järjestystä. Tämä suhde virallistettiin juhlallisilla seremonioilla. Uskollisuuden valassa, homagium, vasalli polvistui Herran eteen,
asetti kätensä tämän käsien väliin ja vannoi uskollisuutta. Tätä seurasi valaraamatun tai pyhäinjäännöksen päällä, joka sinetöitiin usein osapuolten välisellä suudelmalla. Lopuksi tuli investituura, jolloin herra luovutti vasallille symbolin tämän uudesta läänistä, usein kourallisen multaa, puun, oksan tai muun esineen, joka edusti luovutettua aluetta. Nämä seremoniat eivät olleet pelkkiä muodollisuuksia, vaan rituaaleja, jotka olivat täynnä uskonnollista ja sosiaalista merkitystä ja jotka loivat pyhinä pidettyjä siteitä, joiden rikkomisella oli vakavia seurauksia. Karolingien valtakunta jaettiin noin 250 kreivikuntaan, joita kutakin hallitsi kreivi, joka oli kuninkaan suora vasalli. Kreivit voivat nimittää avustajia, varakreivejä, jotka käyttivät valtaa heidän poissa ollessaan. Rajaseuduilla alueita, joita kutsuttiin rajakreivikunniksi, marche, hallitsivat rajakreivit, aateliset, joilla oli sekä siviili- että sotilasvaltaa valtakunnan rajojen puolustamiseksi. Oli myös herttuakuntia ja liitettyjä kuningaskuntia, joiden hallitsijat nauttivat suurempaa autonomiaa, mutta olivat uskollisuuden ja veronmaksuvelvollisuuden alaisia keisarille. Valvoakseen tätä rakennetta Kaarle Suuri loi erityisiä virkamiehiä, joita kutsuttiin nimellä missi dominici, herran lähettiläät, jotka matkustivat ympäri valtakuntaa tarkastaen kreivien toimintaa ja raportoiden suoraan keisarille. Lyhyen hetken näytti siltä, että unelma uudesta Rooman valtakunnasta oli toteutunut. Mutta Kaarle Suuren rakennelma kantoi sisällään kohtalokasta ristiriitaa. Myöntämällä maita ja valtaa vasalleille vastineeksi henkilökohtaisesta uskollisuudesta, keisari paradoksaalisesti heikensi omaa keskushallintoaan. Vasallit alkoivat nähdä lääninsä ei tilapäisinä vallanvaltuuksina, vaan henkilökohtaisena omaisuutena, jonka he voisivat jättää perillisilleen. Vasallisuuden side, joka alun perin sitoi virkamiehen suvereenin henkilöön, muuttui vähitellen perinnölliseksi oikeudeksi saatuihin maihin. Kaarle Suuren kuoleman jälkeen vuonna 815 hänen poikansa Ludwig Hurskas otti valtakunnan haltuunsa, mutta hän osoittautui kyvyttömäksi ylläpitämään samaa auktoriteettia kuin isänsä. Konfliktit Ludwigin ja hänen omien poikiensa välillä heikensivät keskushallintoa entisestään. Vuonna 843 Verdunin sopimus jakoi valtakunnan Kaarle Suuren 3 pojanpojan kesken, luoden alkiot sille, mistä tulisi Ranska, Saksa ja niiden väliset alueet. Karolingien yhtenäisyys oli rikkoutunut ja jokainen tuloksena syntynyt kuningaskunta seuraisi omaa pirstoutumisen polkuaan. Tilanteen pahentamiseksi Eurooppa kohtasi 9. ja 10. vuosisadalla uuden hyökkäysaaltojen sarjan, joka syvensi kaaosta ja hajauttamista. Pohjoisesta tulivat viikingit, skandinaaviset soturit, joiden ketterät ja matalakulkuiset laivat mahdollistivat salamahyökkäykset rannikkokaupunkeihin ja luostareihin. Pohjoisen drakkarit, alukset, joiden keula oli veistetty lohikäärmeen muotoon, pystyivät purjehtimaan sekä avomerellä että nousemaan jokia pitkin sisämaahan, tuoden kauhua alueille, jotka luulivat olevansa suojassa. Heidän ryöstöretkensä hävittivät laajoja alueita Englannissa, Irlannissa ja Ranskassa. Pariisin kaltaisia kaupunkeja piiritettiin useita kertoja. Rikkaat luostarit, jotka säilyttivät vuosisatojen aikana kertynyttä varallisuutta, olivat erityisen houkuttelevia kohteita pohjoisen ryöstelijöille. Ajankertomukset maalaavat kauhukuvia. Munkkeja teurastettiin alttariensa ääreen, pyhäinjäännöslipastot hävättiin, kirjastot poltettiin ja väestöjä orjuutettiin. Idästä tulivat unkarilaiset, joita kutsuttiin myös madjaareiksi, vaeltavat ratsastajat Aasian aroilta, jotka hallitsivat kotimaansa laajoilla tasangoilla opittuja ratsutaistelutekniikoita. Heidän nopeat hevosensa ja sissitaktiikkansa nopeilla hyökkäyksillä ja strategisilla vetäytymisillä hämmentäsivät eurooppalaisia armeijoita, jotka olivat tottuneet staattisempiin taisteluihin. Unkarilaiset ryöstivät laajoja alueita Keski-Euroopassa, tunkeutuivat syvälle Germaniaan ja Ranskaan ja uhkasivat jopa itse Italiaa. Etelästä muslimimerirosvot, jotka tulivat Pohjois-Afrikasta, missä islam oli vakiintunut voimakkaasti 7. vuosisadalta lähtien,
hyökkäsivät säälimättömästi Välimeren rannikolle. Nämä korsaarit valloittivat strategisia saaria, kuten Korsikan, Sardinian ja Sisilian, perustaen tukikohtia, joista he voisivat käynnistää ryöstöretkiä Euroopan mantereelle. Italian rannikkokaupunkeja ryöstettiin ja jopa Roomaan, läntisen kristikunnan keskukseen, hyökättiin vuonna 846. Näiden uhkien edessä paikalliset asukkaat eivät voineet enää luottaa kaukaisiin ja heikentyneisiin kuninkaisiin. Pelastus oli paikallisten herrojen käsissä, niiden aatelisten, jotka hallitsivat linnoitettuja linnoja ja ylläpitivät aseistettuja ritariryhmiä. Kuka voisi suojella kylää, kun viikingit ilmestyivät joelle? Paikallinen kreivi tai paroni, kivimuureineen ja ratsastavine sotureineen. Vastineeksi tästä suojelusta ihmiset olivat valmiita hyväksymään Herran auktoriteetin, työskentelemään hänen maillaan, maksamaan veroja ja luopumaan vapauksista, jotka eivät muutenkaan merkinneet paljoa väkivallan ja turvattomuuden maailmassa. Tässä yhteydessä feodalismi saavutti kypsän muotonsa. 10. vuosisadan tienoilla ja seuraavien vuosisatojen aikana feodaaliset rakenteet vakiintuivat suuressa osassa Länsi-Eurooppaa. Poliittinen valta oli pirstoutunut tuhansiin paikallisiin yksiköihin, joita kutakin hallitsi herra, jolla oli lähes rajaton valta alueellaan. Nämä herrat olivat sidoksissa toisiinsa monimutkaisella lääniherruuden ja vasallisuuden suhteiden verkostolla muodostaen hierarkioita, jotka ulottuivat vaikutusvaltaisimmista herttuoista ja kreiveistä vaatimattomimpiin maaseuturitariin. Tämän rakenteen huipulla, ainakin teoriassa, oli kuningas, valtakunnan kaikkien vasallien ylin lääniherra. Käytännössä kuninkaan valta kuitenkin vaihteli valtavasti paikasta ja ajasta riippuen. Ymmärtääkseen, miten feodaaliyhteiskunta toimi, on tarpeen tarkastella sen rakennetta sen perusyksiköistä, lääneistä, feodaaleista. Tyypillinen lääni oli maaseutuomaisuus, joka sisälsi paitsi viljelysmaita myös metsiä, laitumia, vesistöjä ja usein kylän, jossa asuivat maata muokkaavat talonpojat. Läänin keskellä, yleensä korkealla ja puolustettavalla paikalla, sijaitsi herran asunto, joka saattoi vaihdella yksinkertaisesta linnoitetusta puutalosta mahtavaan kivilinnaan torneineen, muureineen ja vallihautoineen. Läänin maat oli jaettu 3 pääosaan. Herranmaa, Mansus Dominicus, oli alue, joka oli varattu yksinomaan herralle ja jota maaorjat viljelivät pakollisen työn puitteissa. Kaikki tämän alueen tuotanto kuului herralle. Talonpoikaismaa, Mansus Servilis, olivat talonpoikaisperheille jaetut maat, joita he voivat viljellä omaa elantoaan varten, vaikka heidän olikin luovutettava osa tuotannosta herralle. Lopuksi olivat yhteismaat, kollektiivisessa käytössä olevat alueet, joilta talonpojat voivat kerätä polttopuita, laiduntaa eläimiä ja hakea vettä. Feodaaliyhteiskunta oli jaettu 3 säätyyn, jako, jota kirkko auttoi pyhittämään ja legitimoimaan. 10. vuosisadalla ranskalainen piispa Adalbero Laonilainen kirjoitti, että Jumalan huone, joka näyttää yhdeltä, on siis kolmiosainen. Jotkut rukoilevat, toiset taistelevat ja vielä toiset tekevät työtä. Kaikki 3 muodostavat kokonaisuuden ja yhden työ mahdollistaa muiden 2 työn. Tämä kolmijakoinen jako, vaikka se onkin liian yksinkertaistettu kattamaan koko keskiaikaisen yhteiskunnan monimutkaisuuden, heijastaa perusolemusta. Jokaisella ryhmällä oli omat erityiset ja toisiaan täydentävät tehtävänsä, ja sosiaalinen järjestys riippui siitä, että jokainen täytti sille määrätyn roolin. Oratores, ne jotka rukoilevat, muodostivat papiston, virallisen hierarkian ensimmäisen säädyn. Katolinen kirkko ei ollut ainoastaan uskonnollinen instituutio, vaan yksi keskiaikaisen Euroopan suurimmista maanomistajista. On arvioitu, että se hallitsi jopa 3. mantereen viljelysmaista. Sen luostarit ja luostarikirkot toimivat kuin todelliset läänit, ja apotit käyttivät valtaa talonpoikiin ja maaorjiin samalla tavalla kuin maalliset herrat. Mutta kirkon rooli ulottui paljon taloutta pidemmälle. Se oli kulttuurin ja tiedon vartija yleisen lukutaidottomuuden aikana, välittäjä jumalallisen ja maallisen välillä, moraalinen auktoriteetti,
joka legitimoi tai tuomitsi kuninkaiden ja aatelisten teot. Bellatores, ne jotka taistelevat, muodostivat aateliston toisen säädyn. Heidän ensisijainen tehtävänsä oli sota, alueen puolustaminen ja järjestyksen ylläpitäminen. Aatelisuus tarkoitti soturina olemista, ja aatelismiehen pääasiallinen tehtävä oli valmistautua taisteluun. Tähän kuului paitsi aseharjoittelu myös kalliiden varusteiden, kuten haarniskojen, miekkojen ja sotahevosten, ylläpito sekä ritariryhmien järjestäminen valmiiksi taisteluun kutsuttaessa. Aatelisto ei ollut yhtenäinen, oli valtavia eroja mahtavan herttuan, joka hallitsi laajoja alueita, ja yksinkertaisen maaseuturitarin välillä, joka hädin tuskin pystyi ylläpitämään ratsuaan ja haarniskaansa. Laboratores, ne jotka tekevät työtä, olivat talonpoikia, väestön suuri enemmistö. He eivät muodostaneet varsinaista säätyä juridisessa mielessä, sillä heillä ei ollut poliittista edustusta eikä laillisia etuoikeuksia. Heidän tehtävänsä oli tuottaa ruoka, vaatteet, työkalut ja kaikki aineelliset hyödykkeet, joita tarvittiin sekä heidän itsensä että kahden ylemmän säädyn elättämiseen. Tämän suuren työläismassan sisällä oli tärkeitä eroja. Maaorjat, servi, olivat maahan sidottuja talonpoikia, jotka eivät voineet jättää lääniä ilman herran lupaa ja joilla oli sarja, työ- ja tuotevelvoitteita. Villiaanit, villani, olivat vapaita miehiä, jotka myös työskentelivät läänissä, mutta joilla oli enemmän liikkumisvapautta ja vähemmän velvoitteita. Oli myös käsityöläisiä, seppiä, puuseppiä, kutojia ja muita erikoistuneita työntekijöitä, jotka suorittivat välttämättömiä tehtäviä feodaalitaloudessa. Kolmen säädyn joukosta klerkkien elämää on ehkä vaikeinta kuvitella nykyihmiselle. Keskiaikaiset luostarit olivat omia maailmojaan, suljettuja yhteisöjä, joissa miehet omistivat koko elämänsä rukoukselle, opiskelulle ja ruumiilliselle työlle. Pyhän Benediktuksen sääntö, Regula Benedicti, joka kirjoitettiin 6. vuosisadalla, asetti perusperiaatteet, jotka hallitsivat useimpia Länsi-Euroopan luostareita. Sen tunnuslause oli ora et labora, rukoile ja tee työtä, ja sen päivittäinen rutiini oli suunniteltu täyttämään munkin jokainen hetki toiminnoilla, jotka kirkastivat Jumalaa. Tyypillinen munkki heräsi ennen aamunkoittoa, usein noin kello 2 aamuyöllä, päivän ensimmäiseen 8 uskonnollisesta palveluksesta. Tämä rukousten rytmi, joka tunnetaan nimellä hetkipalvelus, liturgia horarum, rakensi koko päivän. Matutina aamuyön pimeydessä, jota seurasi laudes aamunkoitteessa, primapäivän ensimmäisellä tunnilla, tertia, seksti ja nona aamupäivän ja iltapäivän aikana, vesper auringon laskun aikaan ja completorium ennen nukkumaan menoa. Uskonnollisten toimitusten välillä munkit omistautuivat ruumiilliselle työlle pelloilla, puutarhoissa tai luostarin työpajoissa, lukemiselle ja pyhien tekstien, opiskelulle sekä käsikirjoitusten kopioinnille toiminnalle, joka säilytti jälkipolville lukemattomia antiikin klassisia ja varhaiskristillisiä teoksia. Luostarielämää hallitsivat köyhyyden, siveyden ja kuuliaisuuden valat. Munkit eivät omistaneet henkilökohtaista omaisuutta, pidättäytyivät seksuaalisista suhteista ja alistuivat täysin apotin, luostarin johtajan, auktoriteettiin. Monet yhteisöt harjoittivat hiljaisuutta, sallien puhumisen vain tiettyinä aikoina tai ehdottoman, välttämättömistä asioista. Ruokavalio oli yksinkertainen, usein ilman lihaa, ja toistuvat paastot kurittivat kehoa entisestään. He nukkuivat yhteisissä makuusaleissa olkipatjoilla, ja heidät herätettiin usein keskellä yötä uusiin rukouksiin. Nykyiselle tarkkailijalle tällainen elämä saattaa vaikuttaa äärimmäisen ankaralta. Keskiaikaisilla mittapuilla luostarit tarjosivat kuitenkin huomattavia etuja, säännöllistä ja kohtuullisen laadukasta ravintoa, turvallisen suojan, pääsyn tietoon ja kulttuuriin sekä varmuuden kuulumisesta yhteisöön, jolla on ylimaallinen tarkoitus. Munkit eivät eläneet eristyksissä ulkomaailmasta. Luostarit olivat usein suuria maanomistajia, hallinnoiden läänejä talonpoikien ja maaorjien kanssa, kuten kuka tahansa maallinen herra.
Munkit tarjosivat palveluita naapuriyhteisöille, tarjoten sairaanhoitoa, suojaa matkustajille ja koulutusta aateliston lapsille. Luostarikoulut olivat pitkään lähes ainoita oppilaitoksia Länsi-Euroopassa. Niissä nuoret oppivat lukemaan ja kirjoittamaan latinaksi, opiskelivat raamattua ja kirkonisien tekstejä, ja heitä valmistettiin sekä uskonnolliseen elämään että uriin kirkollisessa tai maallisessa hallinnossa. Nuoret, jotka astuivat luostarielämään, tulivat usein aatelisperheistä. Oli yleinen tapa, että aatelisen ensimmäinen poika peri maat ja arvonimet, toinen seurasi sotilasuraa ritarina ja kolmas oli tarkoitettu kirkolle. Luostariin astuminen tarkoitti luopumista aatelisarvoista, maallisesta, omaisuudesta ja mahdollisesta perinnöstä. Mutta se tarkoitti myös elinikäisen elatuksen, kunnioitettavan sosiaalisen aseman ja nousumahdollisuuksien takaamista kirkollisessa hierarkiassa. Lahjakas ja hyvillä suhteilla varustettu munkki saattoi tulla suuren luostarin apotiksi, tärkeän hiippakunnan piispaksi tai jopa kuninkaiden ja paavien neuvonantajaksi. Aatelisten elämä oli radikaalisti erilaista, vaikka sekin oli velvollisuuksien ja sitoumusten rakentamaa. Jos munkit rukoilivat ja talonpojat tekivät työtä, aateliset taistelivat. Sota ei ollut ainoastaan aateliston päätehtävä, vaan sen olemassaolon tarkoitus, sen oikeutus olla etuoikeutettu luokka. Aatelinen, joka ei osannut taistella, joka ei pitänyt aseitaan ja hevosiaan valmiina taisteluun, tai joka ei voinut koota sotureita lääniherransa kutsuessa, menetti hyödyllisyytensä ja siten laillisuutensa. Valmistautuminen sotaan alkoi aikaisin. Aatelisten pojat lähetettiin jo lapsina muiden herrojen koteihin, missä he palvelivat ensin hovipoikina, paje, oppien hovietikettiä ja kotitöitä ja myöhemmin aseenkantajina, escudeiro, avustaen vanhempia ritareita heidän toiminnoissaan ja harjoitellen aseiden käyttöä. Koulutus oli ankaraa ja vaarallista. Nuoret oppivat ratsastusta, miekkailua ja keihään käyttöä, kilpien käyttöä ja jousiammuntaa. He harjoittelivat simuloiduissa taisteluissa, jotka johtivat usein vakaviin vammoihin. Vuosien valmistautumisen jälkeen nuori aseenkantaja voitiin lyödä ritariksi juhlallisessa seremoniassa, jolla oli usein uskonnollisia sävyjä ja joka merkitsi hänen astumistaan yhteiskunnan sotilaseliittiin. Sota-aikojen ulkopuolella aatelisen elämä pyöri toimintojen ympärillä, jotka pitivät hänen sotilaalliset taitonsa terävinä ja vahvistivat hänen sosiaalista asemaansa. Metsästys oli suosituin ajanviete, toiminta, jossa yhdistyivät fyysinen harjoitus, ratsastustaito ja aseiden käyttö, ja joka samalla tarjosi tuoretta lihaa linnan pöytään. Aateliset metsästivät peuroja, villisikoja, kettuja, jäniksiä ja lintuja, usein erityisesti koulutettujen koiralaumojen ja haukkojen haukkausseurassa. Turnajaiset olivat toinen viihteen ja harjoittelun muoto. Nämä tapahtumat kokosivat ritareita eri alueilta kilpailemaan simuloiduissa taisteluissa, osoittaen taitojaan ja etsien mainetta ja palkintoja. Turnajaiset saattoivat olla väkivaltaisia. Vakavat vammat ja jopa kuolemat eivät olleet harvinaisia siinä määrin, että kirkko yritti säännellä niitä asettamalla päiviä, jolloin taistelut olivat kiellettyjä. Päivittäisellä elämällä linnassa oli omat rytminsä ja rituaalinsa. Suuri sali oli sosiaalisen elämän sydän, missä herra nautti ateriansa, otti vastaan vieraita, jakoi oikeutta läänin asukkaille ja vietti aikaa muusikoiden, runoilijoiden ja kiertävien taiteilijoiden kanssa. Tämä laaja tila, jota usein koristi seinävaatteet, jotka auttoivat pitämään lämpöä ja osoittivat herran rikkautta, oli näyttämönä pidoille, jotka voivat koota kymmeniä vieraita erityisissä tilaisuuksissa, kuten häissä, sotilaallisissa voitoissa tai tärkeiden aatelisten vierailuilla. Ateriat olivat suuren merkityksen sosiaalisia tapahtumia, herran ja hänen perheensä miehittäessä keskeiset paikat pääpöydässä, joka oli nostettu korokkeelle heidän ylemmyytensä merkiksi, kun taas ritarit, palvelijat ja vieraat jakautuivat alempiin pöytiin hierarkkisen asemansa mukaan. Ravinto oli runsasta ajan mittapuulla, vaikkakin vähän vaihtelevaa. Lihaa, kalaa, leipää, juustoa, vihanneksia, hedelmiä.
Mausteet kuten pippuri, kaneli ja muskottipähkinä olivat harvinaisia ja kalliita ylellisyyksiä, rikkauden ja hienostuneisuuden symboleja. Linnan rouvalla oli keskeinen rooli kodin hallinnossa. Hän valvoi palvelijoita, järjesti ruuan ja lääkkeiden valmistuksen, huolehti lasten koulutuksesta ja ylläpiti residenssin päivittäistä toimintaa. Kun herra oli poissa sodissa tai matkoilla, rouva otti vastuun läänin hallinnosta, tehden taloudellisia päätöksiä ja jopa järjestäen puolustuksen hyökkäyksen sattuessa. Vaikka keskiaikaista yhteiskuntaa hallitsivat miehet ja se tarjosi naisille vähän mahdollisuuksia avioliiton tai luostarin ulkopuolella, jotkut feodaalirouvat käyttivät huomattavaa valtaa, erityisesti alaikäisten lasten sijaishallitsijoina tai leskinä, jotka perivät edesmenneiden aviomiestensä maat. Feodaaliherralle läänin hallinto oli jatkuva huolenaihe. Hänen oli varmistettava, että talonpojat tuottivat tarpeeksi linnan ja sen asukkaiden elättämiseksi, että verot kerättiin säännöllisesti, että asukkaiden väliset riidat ratkaistiin oikeudenmukaisesti ja että läänin rakenteet pidettiin hyvässä kunnossa. Monet herrat delegoivat nämä tehtävät erikoistuneille virkamiehille, mutta heidän oli silti valvottava ja tehtävä tärkeitä päätöksiä. Sisäisten vastuiden lisäksi oli velvollisuuksia lääniherraa kohtaan. Tarjota joukkoja kutsuttaessa, osallistua hoviin neuvonantajaksi, maksaa veroja, rahassa tai tuotteina. Ja aina oli politiikkaa, juonitteluja, liittoumia ja kilpailuja muiden aatelisten kanssa, vaarallinen peli, jossa palkintona saattoi olla lisää maata ja valtaa, mutta jossa tappio saattoi tarkoittaa kaiken menettämistä, mukaan lukien henki. Sillä välin kun klerkit rukoilivat ja aateliset taistelivat, suuri osa väestöstä teki työtä. Maaorjat muodostivat suurimman osan läänien asukkaista, ja heidän elämäänsä leimasi kova työ, vähäiset vapaudet ja raskas velvoitteiden taakka. Maaorja ei ollut orja klassisessa mielessä, hänen inhimillinen asemansa tunnustettiin, hän voi omistaa jonkin verran omaisuutta, hänellä oli oikeus maapalaan elantoaan varten, eikä häntä voitu myydä erillään omaisuudesta, jossa hän asui. Mutta hän ei myöskään ollut vapaa. Hän oli sidottu maahan, jossa oli syntynyt, hän ei voinut jättää lääniä ilman herran lupaa, ja hän oli velvollinen suorittamaan sarjan veroja ja palveluksia, jotka kuluttivat suuren osan hänen ajastaan ja tuotannostaan. Maaorjan tärkein velvollisuus oli päivätuotto, korvee, ilmainen työ herran mailla. 3, 4 tai jopa useampana päivänä viikossa maaorjan oli jätettävä oma viljelyksensä ja työskenneltävä herranmaalla, kyntäen, istuttaen, korjaten satoa, hoitaen eläimiä, tehden rakennus- ja kunnossapitotöitä linnassa, puhdistaen vallihautoja, korjaten muureja ja kuljettaen kuormia. Kaikki tämän työn tulos kuului kokonaisuudessaan herralle. Jäljelle jäävinä päivinä maaorja voi työskennellä omalla maapalallaan, talonpoikaismaalla, viljellen ruokaa perheensä elättämiseksi. Mutta edes tämä tuotanto ei ollut kokonaan hänen. Talja, tailha, oli toinen raskas vero. Maaorjan oli luovutettava herralle merkittävä osa kaikesta, mitä hän tuotti omalla maallaan, usein puolet tai jopa enemmän. Jos hän korjasi 20 mittaa vehnää, 10 meni herralle. Jos hän kasvatti 10 kanaa, 5 kuului linnalle. Tällä tavoin, vaikka hän työskenteli omalla palallaan, maaorja tuotti tosiasiassa herralle yhtä paljon kuin itselleen. Banaliteetit, banalitees, olivat maksuja, joita perittiin läänin laitteiden käytöstä. Mylly viljan jauhamiseen, uuni leivän paistamiseen, puristin viinin tekemiseen, sillat jokien ylittämiseen, kaikki nämä laitteet kuuluivat herralle ja maaorjan oli maksettava niiden käytöstä. Yksityisten myllyjen tai uunien rakentaminen ei ollut sallittua. Maaorja oli velvoitettu käyttämään herran laitteita ja maksamaan siitä. Nämä maksut perittiin usein tuotteina. Osa jauhetusta viljasta jäi herran myllärille, osa paistetuista leivistä meni linnalle. Oli vielä henkivero, kapitassau, vero, jota perittiin pääluvun mukaan, eli henkilöä kohden. Mitä suurempi maaorjan perhe oli, sitä enemmän hän maksoi. Makuvero, maumorta, oli maksu,
joka erääntyi, kun perheenpää kuoli, ja hänen perillisensä halusi ottaa paikan talonpoikaismaalla. Naimisvero, formariage, oli vero, joka maksettiin, kun maaorja halusi naida jonkun toisesta läänistä. Pietarin penni tai kymmenykset olivat kirkolle kuuluva maksu, joka vastasi 10% tuotannosta ja oli tarkoitettu paikallisen seurakunnan ylläpitoon. Ja oli muita pienempiä maksuja, joita perittiin erityistilanteissa. Kun joku herran perheen aatelinen meni naimisiin, kun herra lähti sotaan tai ristiretkelle, tai kun tärkeitä vieraita oli majoitettava linnaan. Kun kaikki nämä velvoitteet laskettiin yhteen, maaorjalle jäi hyvin vähän itselleen ja perheelleen. Elämä oli jatkuvaa toimeentulon rajalla olemista, ja säästämiseen tai tilanteen parantamiseen oli vähän mahdollisuuksia. Ravinto oli yksinkertaista ja yksitoikkoista. Tummaa leipää huonommista viljoista, vihanneskeittoja, satunnaisesti pala kalaa tai sianlihaa. Asunnot olivat vaatimattomia puu-, savi- ja olkimajoja, joissa oli yksi ainoa huone, missä koko perhe nukkui, söi ja eli, usein jakaen tilan kotieläinten kanssa hyödyntääkseen niiden ruumiin lämpöä. Yksityisyyttä, mukavuutta tai hygieniaa nykyisessä mielessä ei ollut. Sairaudet olivat yleisiä, lapsikuolleisuus erittäin korkea ja eliniän odote lyhyt. Ja kuitenkin verrattuna antiikin orjaan, keskiaikaisella maaorjalla oli tiettyjä etuja. Hänellä oli tunnustettu perhe, maapala, jota hän voi viljellä elannokseen, ja tiettyjä tapaoikeuden pyhittämiä oikeuksia, joita kaukaisinkaan tyranniherra ei voinut rikkoa rangaistuksetta. Herralla oli velvollisuuksia maaorjiaan kohtaan, hänen oli suojeltava heitä ulkoisilta hyökkäyksiltä, jaettava oikeutta heidän riidoissaan ja varmistettava, etteivät he kuolisi nälkään niukkuuden aikoina. Näitä velvollisuuksia ei aina täytetty, mutta niiden tunnustettu olemassaolo loi suhdeverkoston, joka meni pelkkää riistoa pidemmälle. Maaorja ei ollut omaisuutta kuten orja, mutta hän ei myöskään ollut vapaa kuten nykyinen palkkatyöläinen. Hän oli jotain siltä väliltä, asema, jota on vaikea määritellä nykytermein, mutta joka oli järkevä oman aikansa, sosiaalisissa ja taloudellisissa rakenteissa. Ajan myötä väestö kasvoi, uusia maita raivattiin ja kyliä sekä kaupunkeja alkoi kehittyä perinteisten läänien ulkopuolelle. Maaorjat, jotka onnistuivat pakenemaan kaupunkeihin ja pysymään siellä vuoden ja päivän, saivat vapauden. Keskiaikainen saksalainen sananlasku julisti, että kaupungin ilma vapauttaa. Stadtluft macht frei. Vähitellen feodaaliset rakenteet alkoivat joustaa, avaten tien muutoksille, jotka lopulta johtaisivat keskiajan päättymiseen. Lähes 1000 vuoden ajan feodalismi muovasi kymmenien miljoonien ihmisten elämää Euroopassa. Se loi perustan sellaisten kansakuntien kehitykselle kuin Ranska, Englanti, Saksa ja Italia. Se loi sosiaalisen hierarkian, maanomistuksen ja keskinäisten velvoitteiden perinteitä, jotka säilyivät pitkään keskiajan jälkeen. Se vaikutti taiteeseen, kirjallisuuteen, arkkitehtuuriin ja poliittiseen ajatteluun tavoilla, joita voimme yhä jäljittää nykymaailmassa. Euroopan maisemaa täplittävät linnat, aatelisarvot, joita on yhä olemassa joissakin monarkioissa, tietyt käsitykset omaisuudesta, uskollisuudesta ja kunniasta, kaikki nämä ovat kaikuja aikakaudelta, joka päättyi vuosisatoja sitten, mutta joka jatkaa kiehtomistaan ja kiinnostustaan. Feodalismi ei ollut staattinen tai yhtenäinen järjestelmä. Se vaihteli valtavasti alueittain ja vuosisadoittain, sopeutuen paikallisiin olosuhteisiin ja kehittyen vastauksena taloudellisiin, poliittisiin ja sosiaalisiin muutoksiin. Se, mitä kutsumme feodalismiksi, on tosiasiassa yksinkertaistus, käsitteellinen malli, joka auttaa meitä ymmärtämään yleisiä malleja, mutta sen ei pitäisi peittää todellisen keskiaikaisen elämän rikkautta ja monimutkaisuutta. Oli alueita, joilla feodalismia ei koskaan täysin otettu käyttöön, toisia, joissa se sai erikoisia muotoja, ja vielä toisia, joissa se rappeutui aikaisemmin tai myöhemmin kuin naapureillaan.
14. vuosisadan tienoilla feodaalijärjestelmä osoitti jo selviä kriisin merkkejä. Ilmastonmuutokset aiheuttivat huonoja satoja ja tuhoisia nälänhätiä. Musta surma, joka saapui Aasiasta vuosisadan puolivälissä, tuhosi ehkä 1/3 Euroopan väestöstä, muuttaen dramaattisesti herrojen ja työntekijöiden välisiä suhteita. 100-vuotinen sota Ranskan ja Englannin välillä toi mukanaan pitkäaikaista tuhoa ja epävakautta. Talonpoikaiskapinat puhkesivat useilla alueilla, haastaen vakiintuneen järjestyksen. Elpynyt kauppa loi uusia, rikkauden muotoja, jotka olivat riippumattomia maasta. Kuninkaat vahvistivat valtaansa aatelisten kustannuksella valmistellen maaperää nykyaikaisille kansallisvaltioille, mutta se on tarina toiseen kertaan. Tältä erää päätämme matkamme feodaaliseen maailmaan kuvaan. Keskiaikainen talonpoika herää kirkon kellon ääneen, valmistautuen uuteen työpäivään pelloilla, tietämättä, että jossain kaukana voimat olivat liikkeellä, jotka lopulta muuttaisivat hänen maailmansa tavoilla, joita hän ei koskaan voisi kuvitella. Ja me, jotka tunnemme tämän tarinan lopputuloksen, voimme katsoa taaksepäin ajan tarjoamalla perspektiivillä, yrittäen ymmärtää, millaista oli elää aikakaudella, joka oli niin erilainen kuin omamme, ja samalla tunnistaen siinä juuret paljolle siitä, mitä olemme tänään. Jos olet päässyt tänne asti, kiitämme sinua siitä, että lähdit kanssamme tälle matkalle halki ajan. Ihmiskunnan historia on laaja ja kiehtova, täynnä oppitunteja, jotka kaikuvat yhä päivissämme. Jos haluat jatkaa menneisyyden mysteerien tutkimista kanssamme, harkitse kanavan tilaamista ja ilmoitusten aktivoimista, ettet missaa yhtään uutta dokumenttia. Jätä kommenttisi ja jaa, mikä teki sinuun suurimman vaikutuksen feodaaliajan elämässä, tai mitä tämän aikakauden näkökohtaa haluaisit nähdä tutkittavan syvällisemmin tulevissa jaksoissa. Osallistumisesi rikastuttaa yhteisöämme ja auttaa meitä luomaan yhä parempaa sisältöä. Ja jos tämä video oli sinulle hyödyllinen tai mielenkiintoinen, älä unohda jättää tykkäystäsi, sillä tämä yksinkertainen ele auttaa meitä tavoittamaan enemmän kaltaisiasi uteliaita ihmisiä. Seuraavaan historialliseen matkaan asti.